Elokuun 17. päivä tehdään suomalaista urheiluhistoriaa. Tuolla Olli Mäki kohtaa amerikkalaisen Davey Moore, hallitsevan höyhensarjan maailmanmestari. Te voitte olla varmoja, että tullaan tekemään kaikkemme, että mestaruus jää Suomeen. Sä voisit nyrkkeillä kameralla. Julma ilma. Olla ihan rehellinen. Totta kai, mullehan sun pitää nimenomaan olla rehellinen. Tiedätkö, musta tuntuu, että mä luulen, että mä oon rakastunut. Joo, terve. Aha. Tälleen jatketaan. Kai sä ymmärrät tän paskin hetki rakastua. Joo. Nyt sä kasaat itses. Joo, hei, kiitos paljon. Moi.